Vahlan 6-henkinen perhe asuu Hangossa. Perheeseen kuuluu äiti Marjo, isä Osmo, pojat Eero ja Paavo sekä Iiro ja vanhin poika Pekka, joka on ajautunut pahoille teille. No pieni kaupunki, niin Pekalla on Hangossa tosi huono maine. Tuli vähän alkoholikaalatrattua. Tuli niitä pahoinpitelysyytteitä ja siinä oli vähän kaiken näköistä. Mä oon heittänyt sen suhteen niin kuin siinä mielessä kirveen kaivoon, että mä nyt ootan, että se on nyt 16, että pari vuotta vielä. Niin sitten saa tehdä ihan mitä haluaa. Vahlat ovat huolissaan myös perheen muista pojista. Varsinkin toiseksi vanhin Paavo on seuraamassa isoveljensä jalanjälkiä. Nyt kun sen kanssa menettää kanssa sen kontaktin tavallaan, niin se tietää, että se on sitten samanlainen tulevaisuus edessä kuin Pekallakin sillä, että se... Pitääkseen Vahlan pojat pois huonoilta poluilta, on Duutsonien saatava isä välittämään jälleen pojistaan. Tervetuloa Duutsonit! Idyllinen merenrantakaupunki Hanko heräilee hiljalleen aamuauringossa. Duutsonit ovat valmistelleet Vahlan perheelle ainutlaatuisen aamuyllätyksen. Tultiin tänne Hankoon ja ollaan menossa tuohon Vahlan perheeseen. Ollaan kuultu, että isä Osmo ei hirveästi tykkää olla huomion keskipisteenä, niin kuin sanotaan, sitä saa mitä tilaa. Hommattiin naapurit yleisöksi ja meidän kaveri Hirviniemen Aku esittämään TV-show-juontaja. Annetaan vaan Osmolle shokkihoito. Päivää. Pojat. Koko perhe ovelle, kiitos. Ja hyvä yleisö, tässä he ovat. Vahlan perhe, annetaan raikuvat aplodit ja raikuvat hurraahuudot. Tervetuloa vaan tänne, koko porukka. Hyvät katsojat siellä kotikatsomoissa, studioyleisö täällä Vahlan perheen pihalla. Tämä on tosiaan uusi tyköjen etsintäohjelma Suomen tykein jorava faija. Terve mieheen, Osmo. Miten menee? No, ihan hyvin. Siinäpä ne tärkeimmät. Ei muuta kuin Osmo, ole hyvä. Stage is yours, kuten ruotsiksi sanotaan. Anna palaa ja pistetään musiikki soimaan. Tämä on Suomen tykein jorava faija. Pikkasen löi hikeä päälle jo valmiiksi ennen kuin kerkesi sinne. Kun sen tarkoitus oli ottaa ne löysät pois, niin kyllä se ainakin otti ne löysät pois. Että jos olisin paremmin tajunnut sen homman, nähnyt sen kyltin siinä aikaisemmin, niin olisin kyllä varmaan tehnyt U-käännöksen ja mennyt vessaan petsään oven lukkoon, enkä olisi tullut pois. Mikä oli se tilanne, että johti siihen, että me ollaan täällä? Ollaan sitten aina aamulla kavereiden kanssa tulee illalla takaisin. Onko se naisissa vai pahoja tekemässä? Se on vähän niin näin. Paljon enemmän viihtyy tuolla muualla, enkä mäkään esimerkiksi tiedä puoliakaan siitä, mitä kaikkea se tekee. Niin se tietää, että se on sitten samanlainen tulevaisuus edessä kuin Pekallakin sillä, että se eksyy ihan varmasti väärään porukkaan. Mitäs Pekka, onko sä jossakin vaiheessa kanssa hengaillut kaupungilla enemmän? Kaikkea on tullut kokeiltua. Mitä näytti? Alkoholia. Se sai mopokortti, silloin oli kuukauden, sai jo rattarin ja menetti
yli puoleksi vuodeksi kortin. Marraskuussa viime vuonna niin se oli kavereilta saanut viinahuikkiin. Sitten tappeluksihan se muuttui ja siitä nyt odotellaan syytteen lukua. Kai siitä tulee oikeudenkäynti jossain vaiheessa. Törkeästä kotirauhan häiritsemisestä, laiton uhkaus, vahingonteko. Tavallaan mulla on vähän semmoinen asenne Pekan suhteen, että mulla on vähän ihan yksilösti mitä se tekee. En mä jaksa välittää sen tekemisestä. Muu perhe on huolissaan toiseksi vanhimmasta pojasta Paavosta. Hän näyttää ottavan mallia isoveljensä edesottamuksista. Mä pelkään vähän, että Paavo tekee alkoholin kanssa samoja virheitä kuin minä. Siitä kaduttaa. Viime vuoden puolella tuli aina tämmöisiä yllätyssoittoja sitten jostain sosiaalitoimistosta, että ovat jotain kaljaa varastaneet kaupasta ja kaikkea tämmöisiä näin. Että... Ohi kulkevia rekkoja heitetään kananmunilla. Kaverit varastaa kaupasta. Kaverit varastaa kaupasta? Joo. Kaikkea mitä sieltä pöllii? Kananmunia, bissejä, kaikkea. Oot sä pöllin? No mä joskus. Tietääks kotona? Tai pistettiinkö sut kuriin? No ei mä nyt, ei se nyt niin pahasti. Kauheammin mä en niinku isken kanssa puhu mistään, niinku mitä mä oon tehnyt tai tälleen. Se on niinku silleen, että iskä ei enemmänkään kiinnosta. Silleen, että mitä mulle kuuluu ja tälleen. Mut sit jos mä oon tehnyt jotain pahaa, niin sitä kiinnostaa. Jos jotain tehdään ja lyödään sitten vaikka Paavolle, että nyt sä oot 2 viikkoa kotiarestissa, niin se on viimeistään 2 päivää, niin Marjo päästää sen lähtemään. Et koskaan ei ole yhtään kotiarestia semmoista, mikä olisi lusittu loppuun asti. Marjo itse sanoo, että silloin varsinkin, että jos mä oon töissä ja no äitin kanssa täällä kotona, niin sehän riehaantuu se homma ihan täysin. Se on ihan sama, mitä mä sanon, kukaan ei kuule. Jännä perhe. Tavallaan perhe puhuu ongelmista, mutta sitten tavallaan osa asioista katsotaan niin kuin läpi sormien. Siitä, että pyörii niin kuin ympäripäissä ja tekee hölmöykset, jos rangaistus on 2 viikkoa kotiarestia, mikä on käytännössä 2 päivää. Ei se nyt ole ihmekään, että ei siihen niin tuu stoppia. Että... Nyt tai ei koskaan, niin pitää saada sinne joku ote. Dudesonien tehtävänä on saada Vahlan perheen isä välittämään pojistaan ja sitä kautta muuttaa kurssi ennen kuin on liian myöhäistä. Jukka ja Jarppi haluavat ottaa selville nuorempien poikien, Eeron ja Iiron kanssa, kuinka hyvin vanhemmat osaavat pitää kuria. Jos äiti sanoisi, että ei saa hyppiä, niin mitä te tekisitte? Ehkä hypittäis vielä. Tiedätte suurin piirtein, että mihin se äitin raja menee? Voisi joskus kokeilla. Kokeilla. Seuraava. Oho. Hei Jarppi. Nelisormiselle heittää. Ei. N-Y-T. Oi Vihtori. Se ei tee niin paha, kuin ei ole kattomassa. Odotetaan, että se pöly vähän laskeutuu. Yäk. Eikä mä uskonut, että ne oikeesti räiskii sitä hemmetin ketsuppia. Ketsuppileikki jatkuu olohuoneessa. Jukka päättää nostaa panoksia ja hakee Dudesonien painetykin. Miksi siellä on hiljasta? Miksi siellä on hiljasta? Ootteko sitä mieltä, että Jarppi on syönyt jo tarpeeksi ketsuppia? Ei. Mitä sä äiti? Joo, on se syönyt. Mitä se tarkoittaa? Se ei oo syönyt. Niin nää pojatko ei ikinä kuuntele sua? Niin. Me ladataanko ketsup? No niin. 5 alaspäin. 5, 4, 3, 2, 1. Mä poistun taka-alalle. Mä en kestä. Iskä tulee. Kai te sit putsaatte ton. Kato TV:tä. En mä tiedä, uskaltaako sitä päälle laittaa. Katsotaan. Kato, ku hieno.
Pitäisikö se ketsuppi? Aivan mahtava se. Onks meillä joku rätti? Toimii! Mä odotan, että joku lipistää, että herää. Nyt on aamu. Sieltähän tulee vaan uusintoja ja sitten tulee semmoisia ohjelmia kuin Dudesonit, niin mitä sillä telkkarilla oikeastaan tekee? Kuka niitä nohvasta? No niin, just se on vaan. Osmo on jotenkin niinku käsittämättömän rauhallinen siinä, että mä uskon, että siellä on hirveästi siellä sisällä. Että sitä ottaa niinku päähän todella lujaa. Siltikin se vaan niinku vetäytyy. Eikö se suutuikin? No on se suuttunut monta kertaa. Ja minkä takia se nyt suuttunut sillä suoraan. Teidän kaalan vaan. Etkä kaada. Ei. Ei. Kyllähän sitten perheestä puuttuu sit auktoriteetti. Joku, joka niinku asettaisi ne rajat ja saisi sen tavallaan toimimaan sen koko paketin. Mites näette vanhemmat? Me hoidetaan tää vanhempien suuntaan kaikki ihan miehen sanalla. Jollei se homma hoidu, niin sit se on poliisijuttu. Eikö se ollut nyt näin? Mutta ei tähän nyt poliisia tarvitse sotkea varmasti. Dudesonit ovat muuttaneet 2 päiväksi hankolaisen Vahlan perheen kotiin. Perheen vanhimmat pojat ovat päätymässä huonoille teille. Dudesonit ovat havainneet, että Osmo-isä on luovuttanut poikiensa suhteen, eikä puhu heille. Pitääkseen perheen kasassa Dudesonien on saatava isä välittämään jälleen poistaan. Tutustuminen perheeseen ei kuitenkaan ole alkanut hyvin. Muahan on kaduttanut jo alusta asti jo ennen sitä, kun edes tulikaan tänne, mutta perheen rauhan säilyttämiseksi hän siihen piti kuitenkin suostua. Osmo ollut vähän pelottava hiljainen kaiken suhteen. Jarppi ja HP aloittavat olohuoneen siivoamisen ketsupista. Jarno ja Jukka haluavat ottaa hieman välimatkaa vanhempiin ja lähtevät Pekan ja Paavon kanssa Hangon satamaan temppuilemaan polkupyörillä. Noniin, Iiro ja Eero. Se on kukaan sellainen homma, että me saadaan nuo teidän vanhukset vähän tosta piristymään. Ja tossa kuultiin, että nehän tykkää tosta niinku meksikolaisesta ruuasta, niin mitä jos järjestettäis niille sellainen pieni meksikolais-show? Juu. Welcome to Mexico! Istukaa alas, tervetuloa Meksiko-iltaan! Ensimmäinen ohjelmanumero! Meksikan maitoshotti! Ai! Toinen! Ja näin! Haluatko kokeilla? Sillä aikaa Jukka, Jarno ja pojat ovat järjestäneet Vahlan vanhempien poikien kanssa hyppykilpailun. Dudesonit ehdottavat tulosten merkkaamista seinään spraymaalilla. Nää jätkät on maalannut kyllä ennenkin. Tuo meidän kyllä pitää varmaan putsata tosta. Peittää vaan nimet tosiaan. Ei kukaan ikinä tiedä, kuka siihen on vetänyt viivoja. No niin. Tehdään joku hyvä biisi. Kun no jätkäthän on itsessään niinku sairaannastoja kundeja. Paavokin, niin sanavalmis ja vähän semmonen vilperi, mikä pitää ollakin. Mut vielä kun se oppisi tavallaan ne rajat, että niinku tiettyjä asioita ei saa tehdä ja johonkin se raja on vedettävä. Meksikolaisen perinteisen tyyliin meillä on seuraavana Ines Piñata! Ai! Paukana kaikkia täynnä! Nyt rupeaa kaikkia tippunaan tulla edes! Viva Mexico!
täällä oikein teet? Kirkivalta. Sotkenut sein. Meille soitettiin tuolta ravintolassa, että täällä on joku sotkenut sein. Kenen idea tämmöistä on ollut? Tää on meidän juttu, meidän kuvaukset nyt. Me ollaan noita Duutsoneita, me ollaan kuvaamassa tässä ohjelmaa. Nimiä vaan sitten. Hildeni Jukka. Pistäs ylös. Okei, tässä pojat sitten. Kyllä. Kenes poikia te ootte? Mauri Vahla. Ja Osmo Vahla. Mutta ei tähän nyt poliiseja tarvitse sotkea varmasti. Sen näkee kohta sitten. Minkä ikäisiä te ootte? Jannu. Noniin, siitä ensimmäinen. 16. Mä täytän 14 lokakuussa. Tästä alaikäisiä molemmat. Joo. Me hoidetaan tää kuntoon tää setti ja tuutte tänne, niin toi on putsattu. Me hoidetaan tää vanhempien suuntaan kaikki ihan miehen sanalla. Joko maalaatte tai putsaatte ja jollei se homma hoidu, niin sit se on poliisijuttu. Eikö se ollut nyt näin? Kyllä tossa näki sen, että pojat on nyt tosi huolissaan. Että mitä tapahtuu, kun mennään kotiin. Pekalla on se tilanne, että sillä on rötöksiä jo taustalla. Jos tulee uusi, niin se joutuu laitokseen. Kyllä nyt näkee, että pojat on huolissaan tulevaisuudesta ja välittää. Ja niillä on järkeä päässä. Entä siitä voisi tulla vaikka mitä? Se voisi vaikuttaa esimerkiksi mun kotona asumiseen. Sitä ei tee jos ollenkaan iloinen, että jos mulle tulisi rikosrekisteri. Marja Vahla. Halo? Joo? Halo, me mentiin seinään. Mitä? Mitä? Vedä se takia seinään. Tai siis... Siis tää tuli vartijat. Ja sitten ne sanoi, että jos me ei putsata tuota seinää, niin tulee poliisiasia. Me tullaan sinne, niin selvitellään, yritetään löytää tää joku ratkaisu. Tulkaa. Moro. Moi. Terve. Niin mitä te teitte? Maalattiin seinää. Maalasitte seinää. Ei oo todellista. Ihan oikeesti sekin vielä. No iskä oli aika hiljainen siinä vaiheessa. Se ei sille ei ollut mitään mitä sanoa. Se on tottunut silleen, että sit jos nykyään jos se puhuu, niin se puhuu yleensä vaan silloin, se on vihainen. Ja... Mulla on vähän semmoinen asenne Pekan suhteen, että en mä jaksa välittää sen tekemisestä. Sille on yhteiskunnan puolelta asetettu rajat silleen, että nyt ei passaa töppäillä. Tärkeintä on varmaan, että saadaan nyt tää silleen hoidettua, ettei tule mitään merkintöjä. Mun mielestä tässä koko ajan maalauksessa oli se, että jos tulee hölmöiltyä ja tehty tyhmiä, kaikkihan meistä tekee joskus, niin sit se pitää myös hyvittää. Osmo tavallaan on perheenpää, mutta sitten se on vähän niin kuin osittain luovuttanut mun mielestä. Ei missään nimessä vanhemmat saa luovuttaa. Ne on vastuussa siihen asti lapsista, että ne on aikuisia ja vielä vähän eteenkin päin. Jos meillä aina käännetään selkä sen jälkeen, kun on 3 kertaa mokannut, niin mitä meistä tulisi? Hyvä jätkä. Kunnialla loppu. Meidän tehtävänä huomenna on saada perhe ymmärtämään, että muutos on mahdollinen. Perheellä on tulevaisuus ja pojilla on tulevaisuus. Mitä ne sanoo, ettei sokeri muka sovi 5-vuotiaalle? Jos me vaan saadaan tuo perhe avautumaan toisille, me saadaan jollakin konstilla tätä ratkaistua. Mitäs tehdään, että pelastetaan nuorten poikien elämä? Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Duutsonit ovat nyt tutustuneet Vahlan perheeseen. Nukuttuaan yön yli he suorittavat vallankaappauksen ja perheen elämä muuttuu lopullisesti. Ryhmä taakse poistu. Juosta nurkan taakse. On tulkaas takaisin. Tulee. Ihan oikeesti, mua rupee niin paljon tää homma. Duutsonit ovat muuttaneet 2 päiväksi Vahlan perheen luo Hankoon. Perheen vanhimmat pojat ovat päätymässä huonoille teille ja Osmo isä on luopunut toivostaan mahdottomalta tuntuvan tilanteen edessä. Pitääkseen perheen kasassa on Duutsonien saatava isä välittämään jälleen pojistaan.
Heillä on vain tämä päivä aikaa muuttaa perheen elämä. Eilen meillä oli mahdollisuus ja kunnia päästä tutustumaan teihin ihmisinä, mutta myös perheenä. Tänään, kun isännän viiri nousee tuonne salkoon, se tarkoittaa sitä, että täydellinen määräys ja käskytysvalta siirtyy tälle puolelle lipputankoa, eli Dudsoneille. Jukka, Jarno, saako pyytää? Eilispäivän aikana tehtiin tiettyjä havaintoja. Teidän perheen ongelma ei ole ainoastansa yhteisen ajan puute. Osmo, Pekka ja Paavo ei puhu toisilleen. Vanhimmat pojat on hyvää vauhtia, ellei jo oo ajautunut pahoille teille. Ettekä te kunnioita äiti Mario ollenkaan. Ja kun tämä päivä on ohi, niin te olette käynyt läpi kaikki teidän perhettä vaivaavat asiat. Ja te olette valmiita aloittamaan elämänne uutena perheenä. Haluatte ne tehdä tämän? Joo, mulla on ihan sama. Tänään perhevahla kokonaisuudessaan siirtyy lain oikealle puolelle. Muun perheen kunnioituksen puutteesta kärsivä Mario-äiti nimitetään poliisiylikomentajaksi. Ylikomentaja Mario Vahla! Perheen miehet toimivat päivän ajan hänen alaisuudessaan apulaissheriffeinä. Aamu alkaa asennekoulutuksella. Ruvetaan leikkiin vissiin poliisia ja rosvoa. Ensimmäinen tehtävä, mitä sä komentajana tulet tekemään, ota totisin ja vihasin katsees, mitä sulla on. Sen jälkeen sä käyt jokaisen poliisikokelaan läpi ja kumpikaan osapuoli ei saa nauraa. Lähemmäs. Tien kasvojen tasalle. Se katse syvälle silmiin niin, että sä tarkoitat sitä. Ei kelpo. Pystyykö mä vakavasti tuota katsoa? Kyllä täytyy. Mä en ymmärrä, miksi munkin piti olla siinä hyppimässä. Mut jos mä suoraan sanon, niin se oli ihan perseestä. 10 punnerusta, paitsi Pekka vatsalihaksia. Nyt! Kuulitte! Toimintaa! No ihan suoraan sanottuna se oli ihan perseestä. No kun siis ei ole tottunut kuuntelemaan äitiä tai tälleen, kun se ei yleensä edes huuda meillä. 10 kyykkyhyppyä. Vaikea käskyttää, kun ei ole sen tyylinen oikeasti. Kun ei ole ennen johtanut omaa ryhmään. Sä oot niiden ylijohtaja. Ryhmä taakse, poistu! Silloin liikkuu, juoste nurkan taakse. On tulkaas takaisin. Ihan oikeesti, mua rupeaa niin paljon tää homma. Sanotaan, että jos tässä nyt hypellään koko päivän näin, niin mä otan mönkkärin ja häviän tosta ja tuun sitten ehkä joskus illalla takaisin. No ehkä Osmon kohdalla oli vaikeinta. Ei ole hänkään ihan tottunut siihen, että mä käskytän. Että en mä mihinkään tällaisen pellehommaan lähde. Oli näin lähellä, että mönkiä nalan ja lähde vetämään.
Osmo on vähän hiilänä täällä tällä hetkellä. Tästä tulee mielenkiintoinen päivä, pojat. Vahlan perheen poliisivoimien on aika siirtyä Hangon keskustaan partiotehtäviin. Nyt nähdään, millä asenteella Osmo suhtautuu Duutsoneiden yritykseen korjata isän ja poikien välit. Tää on se alue, mitä te partioitte ja minkä te otatte haltuun. Ollaanko me valmiita tähän? Joo. Perheenä yhdessä? Osmoltakin löytyy halua tehdä tää. Ehkä. Et siellä niinku tulee se pieni hymy ja se sellainen fiilis, että joo, mutta ihmeen vaisu meininki vaan. Osmo ja Pekka sai tiedon, että lähdetäänkin liikenteeseen. Niin Osmolla kyllä alkoi olemaan vähän silleen pinnakireellä, että nyt niinku riittää. Osmon, Pekan ja Paavon tehtävänä on partioida Hangon keskustassa vilkkaalla kävelykadulla. Marjoäiti toimii poliisiylikomentajana ja käskyttää partiotaan komentoautosta. Kuten väsyttää jalkoja kävelemään huonolla kengillä. Entäs nakataan kato kaikki mikit ja kaikki tohon ja lähetään. Kuka ei saa kiinni? Sano nyt, että kysyä, tarviiks vai apua. Joo, hyvä Eero. Tuo oli hyvä idea. Konstaapelit Vahlat. Oh. Mä kuuluu teitä huutaa. Anteeksi. Ei mitään anteeksi pyytänyt. Teidän edessänne näkyy tiikeriasuinen nainen. Auttakaa neitiä. I want to go the zoo. You zoo. How I can go? You are now on the wrong island. Oh. This is Hanko and this is Kalymnos. Oh. You have to go to Helsinki and take the aeroplane and fly to the right Iceland. Oh no, I cannot. Yrittäkää ratkaista ongelma. Mitäs me tehdään? Ratkaiskaa ongelma. You have to go to tourist office and ask them the right map. Tietääköhän, missä on turistikeskus? Pitäisikö teidän auttaa? No, sinnehän me yritettiin neuvoa. Väännänkö Rautalannasta? Yes. Voit vääntää. Yes, let's go. Oletteko ratkaisseet ongelman? Kyllä olemme. Menemme turistitoimistoon. Voit kehua. Hieno homma. Thank you very much. No, mikäs fiilis? Haluatko, että mä niinku kaunistelen vai saadaanko ihan suoraan? Saada suoraan vaan. No, sanotaan, tää on nyt vähän perseestä kyllä. Miksi on perseestä? No, Lontoosta tuossa näillä huonoilla kengillä ees taas kaikkien naurun kohteena. Ethän saa naurun kohteena. Joo. Eikö se nyt vähän voi olla pilkettä silloin, kun ne heittäytyy silleen poikien kanssa yhteistä aikaan tää tästä vielä eteenpäin mene. Ja sen verran on miestä, että pystyy pistämään itteensä likoon. Mua suututti Osmon asenne, kun se on kuitenkin perhepanoksena. Pojat kattoo vieressä, että mitä isä tekee. Osmo kulkee siellä niinku ihan, sanonko mikä ottas ja naama väärinpäin. Kyllä Osmon pitää tässä nyt tsempata ja näyttää pojille, että kuinka ollaan esikuva ja kuinka viedään koko perhettä eteenpäin. Ei tällä lailla perheen ongelmia pystytä korjaamaan. Tää rupee kuulostaa hienolle. Äkkiä jotakin. Me ollaan enemmän yhdessä ainakin kerran viikossa. Hyvä! Nyt mennään! On siinä! Nyt osuu! Duutsonit ovat muuttaneet 2 päiväksi Vahlan perheen luo Hankoon. Perheen vanhimmat pojat ovat suistuneet huonoille teille ja Osmo isä on luovuttanut mahdottomalta tuntuvan tilanteen edessä. Pitääkseen perheen kasassa on Duutsonien saatava isä välittämään jälleen pojistaan. Toistaiseksi Osmo ei ole osoittanut kiinnostusta Duutsonien yrityksiin tilanteen korjaamiseksi. Nakataan kato kaikki mikit ja kaikki tohon ja lähetään. Vahlan perheen tehtävänä on toimia poliiseina Hangon keskustassa Marjoäidin johtamina. Kävelykadun rauha häiriintyy, kun viereiseltä kujalta kaasuttaa paikalle pankkiryöstäjä. Mikä siellä oli? Mitä siellä tapahtuu? Sehän on joku tommonen naapiomies.
Hei, ne pitää ottaa kiinni. Nyt jämäkkä tohje. Ottakaa kiinni, se juoskaa. Ottakaa kiinni se. Juoskaa. Vauhtia, vauhtia. Mitä siellä tapahtuu, konstaapelit? Saitteko kiinni? Ei riitä kunto. Ottakaa ryöstäjä kiinni. Hyvähän se sieltä on. Se suunnissa on. Konstaapelit, pitäkää paikkanne. Olemme kadottaneet näköyhteyden ryöstäjään. Yritämme saada selville täältä, missä ryöstäjä on menossa tällä hetkellä. No ettepä ole onneksi ainoa. Mihin suunnitelmaan olette tullut? Uskoon. Eihän se sitten olisi meidän toimintasuunnitelma, jos me sulle kerrottaisiin. Tämä on meidän yhteinen projekti, johon me oikeasti panostamme kaikkemme, jotta me saadaan se inhottava pankkiryöstäjä kiinni. Kuitenkin kaikki jatko ja pelas mukana ja niin kuin ei luovuttanut sitten kuitenkaan siitä niin kuin pienestä hampaiden kiristelystä huolimatta. Pankkiryöstäjästä havaintoja Boulevardilla 13. Näköhavaintoja Rosvosta rakennustelineillä. Tehkää päätös pikaisesti, miten toimitaan. Paavo kysyy lupaa kiivetä. En mä nyt ihan antaisi Paavollekaan lupaa kiivetä tonne. Juuri vaan alas siellä. Hyppää alas vaan, sit on nähty. Ai jätkä, ottakaa rasva kiinni, ottakaa käsistä kiinni ja miestä seinälle. Juuri näin! No niin, ja ylipäällikkö Mario. Hyvä pojat, suoriuduitte erinomaisesti annetusta tehtävästä. Yhteisestä tehtävästä. Kyllä tää oli ihan melkein ensimmäinen kerta, kun tuli semmonen fiilis. Me ollaan oikeasti jotain tosissaan tehty yhdessä. En mä tiedä, voiko sitä sanoa, mutta mulla tuli semmonen yhteenkuuluvuustunne. Koville otti, sanotaan näin, todella koville. Hävetys, nolotus oli ihan katossa asti. Pekka esimerkiksi sanoi, että häntä hävettää mennä niin noi vaatteet päällä tonne ihmisten ilmoille. Ja ihan se sama fiilis oli myös mullakin. Ja kuitenkin niin kuin päätettiin, että hoidetaan nyt kun kerran on leikkiin ryhdytty tavallaan, niin hoidetaan sitten loppuun asti. Huikea sellainen toivon pilkahdus koko toiminnalla oli se, että ne oli tehnyt yhdessä päätöksen, että mennään. Vanhemmasta ainahan se tuntuu hyvälle viettää lasten kanssa aikaa. Mutta sanotaan, että sitten kun siinä on tarpeeksi semmoista taukoa, että sä et sitä vietä, niin se kynnys lähteä sitä viettämään, niin se kasvaa vaan koko ajan. Vahlat kolmannelta. Vahlat! Yes! Hyvä! Hyvä! Päivä ei kuitenkaan vielä ole ohi. Dudesonit ovat luvanneet, että kaikki perhettä vaivaavat ongelmat käsitellään. Vahlan perhe saapuu kentälle, johon on rakennettu rata ongelmien selvittämistä varten. Täällä takana meillä on rata. Meidän on tarkoitus mennä tuonne, puhua asiat halki ja räjäyttää ne pois täältä maailman kartalta. Tuohon saa ajaa aika lujaa, että niistä pääsee ylipäätänsä läpi. Ja se, että auto kulkee tarpeeksi lujaa, se vaatii kauniita sanoja ja positiivisia sanoja. Tässä me tullaan konkreettisesti kaatamaan jokainen noista 3 ongelmasta. Se on vaan enää teistä kiinni. Näin pitkälle ollaan leikitty tätä leikkiä, mutta tää on totisista asioista. Se tulee vaatiin teiltä rohkeutta siitä, että uskallatte puhua asioista rehellisesti ja suoraan. Ja hypätä meidän kyyttiin. Nimittäin minä ajan. Ensimmäinen perheen ongelmista on yhteisen ajan puute. Este saadaan rikottua vain löytämällä ratkaisuja ongelmaan. Siinä on se ensimmäinen este, eli yhteisen ajan puute, ja se pitäisi kaataa. Minkä takia te ette vietä aikaa yhdessä? Ehkä sitä enemmänkin siitä puuttuu se yhteinen sävel. Kaikilla on vaan ne omat touhunsa, kaikki touhuu niitä omia. Facebook on mun toinen koti. No haluaisitteko te viettää sitä yhteistä aikaa? Totta kai. Mitä te voisitte tehdä sen eteen? Yrittää ehkä vähän enemmän. Että mä olisin pikkasen enemmän kotona ja minä, Pekka ja kaikki muutkin vietettäisiin vähän vähemmän aikaa netissä. Hyviä pointteja. Nostetaan vähän nopeutta. Vielä tarvii lisää. Mä kans lupaan, että mä jätän sen Facebookin
rauhaa ja kokkaa vaikka vähän enemmän kotona teille herkkuja, että me ollaan yhdessä ruokapöydässä. Mahtavaa, ollaan yhdessä ruokapöydässä, enemmän suunnitellaan yhteistä tekemistä. Tää rupee kuulostaa hienolle. Äkkiä jotakin! Me ollaan enemmän yhdessä ainakin kerran viikossa. Hyvä! Nyt mennään! On siinä! Nyt osuu! On siinä ja yhteinen aika! Se on puhuttu! Ensimmäinen este on nyt voitettu, mutta vielä on 2 jäljellä. Perheen toinen suuri ongelma on kunnioituksen puute Marjo-äitiä kohtaan. Mitäs hyvää äiti on tehnyt teidän puolesta? Äiti siivoo meillä. Se tekee ruoan. Äiti tekee kaiken. Pojille se tärkein asia, mitä äiti on tehnyt, niin äiti on kuitenkin 9 kuukautta kantanut teitä sisällä ja synnyttänyt teidät tänne maailmaan. Ilman sitä teitä ei olisi täällä. Äiti ja iskä on rakkaimmat ihmiset, mitä maailmasta voi löytyä. Kyllä. Minkälaisissa paikoissa teidän äiti on ollut teidän tukena? Ihan kaikkialla. Aivan. Mä lupaan äitille, että mä ja muutkin lapset toivottavasti kuunnellaan sitä. Nyt rupeaa olemaan sitä, niin nyt oikein kerätään vauhtia. Mä rakastan sua, äiti. Mäkin äiti rakastan sua. Kyllähän mäkin sua rakastan. Ei jää Samperi vieköhön tukoksi tämäkään este. Kaksi estettä on nyt räjäytetty. Vielä on jäljellä se kaikkein vaikein. Isän ja poikien välit. Miksi te ette ole ollut puheväleissä? Vaikea sanoa. Se on semmoinen asia kanssa, että jos sitä ei niinku korjaa, niin ei se itsestäänkään korjaannu. Se vaan niinku pahenee ja se ongelma syvenee ja syvenee. Mitä ne syyt on ollut? Mikä on ärsyttänyt, mikä on harmittanut, mikä on jäänyt kaivelemaan? No eniten on harmittanut siis kaikki semmonen, että kun mua kiinnostaa kuitenkin se, missä mun lapsi liikkuu ja mitä se tekee ja mitä sille kuuluu, mutta kun mulle ei niistä asioista kerrota. Mä voisin sanoa, että mulla alkaa tulee semmonen tonne, että mä oon oikeesti syyllinen siihen. Mä oon aina peitellyt lasten jälkiä, jos ne on tehnyt jotain pahaa ja oikeesti jättänyt sanomatta Osmolle, ettei se suutu. Millä me saadaan se yhteinen perhe, missä asiat jaetaan ja keskustellaan? Mä en tästä lähin jätä sanomatta enää mitään. Kun parempihan se on sanoa siinä heti siinä alkuvaiheessa, kun se ongelma on tuore, kuin se, että se on niinku patoutunut jo niin hankalaksi, että sen selvittäminenkin on jo sitten niin paljon hankalampaa. Siis iskä, kyllä me pystytään lupaamaan sulle, että me ei niinku salata enää mitään tai pystyy niinku saada luottamuksen takaisin ja tälleen. Kun mulla nyt se luottamus ei ole kauhean hyvä kumminkaan. Mäkin pystyn lupaamaan sen, että me puhutaan enemmän. Mä kerron, niin jos mä oon tehnyt jotain, niin mä kerron saman tien. Totta kai kaikki semmoset virheet ja mokat, mitä ne hölmöilee ja touhuaa tuolla, niin totta kai ne harmittaa sen hetken, mutta ei ne sitä ylpeyttä poista silti mihinkään. Kyllä ne on mun poikia aina, teki ne mitä vaan. Rakastatteko te toisiaan? Totta kai. Joo. Mä ainakin rakastan. Mä rakastan sua ja Pekkaa. Ja äiti ja Iiro ja Eero. No niin, ja sit mentiin! Se ongelma paisunut niin isoksi, että ne ei saanut sitä keskustelua avattua. Ja sitten kun me saatiin ne sinne autoon sen intiimiin tilaa, murrettua se jää, ne aloitti sen keskustelun. Ja se oli huikea hetki. Kuinka helkutin kauniisti ne osaa toisistansa puhua ja myös niinku tarkoittaa sitä. Jos Paavo ja Pekka sanoi siellä, että ne rakastaa mua, niin ei ne kyllä varmasti sanonut sitä koskaan. Mitä mulla oli niinku kunnia saada kuulla tuolla. Niin se kaikki on teissä itsessänsä. Jos joskus tulee jotain vaikeaa, niin muistakaa tää hetki ja tää kokemus. Se oli varmaan tärkeä. Me puhuttiin kaikki
iskä, minä, äiti ja Paavo. Niin huikeat 2 päivää. Meillä on ikinä oltu näin tiiviisti, näin kauaa. Tällä omalla porukalla. Rakastatte toisen, niin kuin tuolla sanoitte autossa. Pitäkää siitä kiinni. Jos ne pystyy pitämään kiinni tuosta niiden tunteesta, niin niillä on niin valoisa tulevaisuus edessä. Johan ne muurit on kaadettu, niin jatketaan siitä sitten eteenpäin. Seuraavassa jaksossa Doodsonit kohtaavat kauhumummon yrittäessään korjata kaupungista maaseudulle muuttaneen perheen välit. Tostu ikinä valmis, tollaan jatketaan. Jos tästä lähtee nyt maalit, niin mä ammun teidät. Aika tämäkään tuntunen tätä. Kyllä meni maaseudun rauha, kun tuli Doodsonit taloon.